Arvoisa puhemies! Kiitoksia kollegoille hyvistä puheenvuoroista. Pakko kyllä muutamaan tarttua. Tuossa edustaja Pylväs toi esille näitä vaihtoehtobudjettien summia ja mitä se käytännössä tarkoittaa. Minä tuossa edellisessä puheenvuorossani yritin kertoa, että mitä tarkoitti keskustan ja muun hallituksen tekemä tukipaketti viime keväänä, kun siitä niin suuri osa kohdistui muuhun kuin siihen ruokaa tuottavaan maatalousyrittäjään. Eli siellähän tilanne oli se, että jos se olisi jaettu kaikki todellakin sinne viljelijälle, niin se olisi ollut noin 8000 euroa per tila. Mutta kun ei käynyt näin, se meni muualle kuin viljelijälle. Niin, hyvä kysymys, minne meni? Muun muassa kosteikkoihin meni hömppäheinään, meni moneen muuhun asiaan, mutta ei suoraan viljelijälle. Ja toivonkin, että täällä entinen ministeri Leppä käyttää puolustuspuheenvuoron, koska nimenomaisesti tämä ongelma oli tässä viime kevään paketissa. Ja se, mitä se käytännössä tarkoitti, niin todella kerroin sen, että 3,5 tankillista isoon maatalouskoneeseen. Että sen verran se auttoi. Ja siinä mielessä on hyvä, että näitä summia konkretisoidaan, koska helpostihan ihmisille syntyy semmoinen kuva, että kun puhutaan niin kuin kymmenistä tai sadoista miljoonista, että se on valtavasti niin kuin per tila tai valtava tukimuoto. Ja on sen takia hyvä konkretisoida, että mitä se niin kuin oikeasti tarkoittaa. No sitten täällä nostettiin esille nämä julkiset hankinnat ja se, että täällä edustaja Kalmari oli jo aiemmin puhunut, että pitäisi saada näitä merkintöjä. No nyt täytyy muistaa, että me tällä hetkellä aika monet tässä salissa niin istutaan tuolla hyvinvointialueella, niiden hallinnossa. Ja mitä tapahtuu siellä? Siellä tällä hetkellä pistetään isoihin in-houseihin kaikki hankinnat ja on todella hankala ollut sieltä saada esille sitä, että miten meidän käy lähituottajien, millä tavalla me saadaan niihin kriteereihin mukaan se, että siellä olisi esimerkiksi luomua tai siellä ylipäätänsä huomioitaisiin jotenkin oman alueen tuotanto tai ylipäätänsä PK-yritykset. Eli tällä hetkellä tuntuu, että täällä salissa puhutaan vähän toista ja sitten tuolla maakunnissa niin runnotaan näitä in-house-ratkaisuja, jolloin nämä julkisten hankintojen, muun muassa ruokaan liittyvät hankinnat, niin annetaan vaan mennä suurille osakeyhtiöille, toki julkisomisteisille, mutta siellä ei ole lähestulkoonkaan aina huomioitu sitten näitä hankinnassa olevia kriteerejä. Ja se, että esimerkiksi vaikkapa elintarvikehankinnoissa, niin pitäisi olla samat niin kuin tuotantokriteerit, mitä meillä kotimaassa. Että ei tuoda sellaista lihaa Suomeen, mitä ei ole samoilla tuotantokriteereillä. Täällä meillä kotimaisilta tuottajilta vaaditaan tiukat eläinsuojelukriteerit, niin kuin pitääkin. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun ostetaan koulukeittiön broileria tai ostetaan lihaa, niin eipä olekaan sitten enää suurta väliä. Tai ostetaan sinne terveydenhuollon tai vaikkapa vanhustenhoivan keittiöihin, niin silloin ei enää sitten olekaan väliä. Nämä asiat pitäisi pystyä ehdottomasti korjaamaan. Tästä olemme varmasti yhtä mieltä. Ja tuossa edustaja Risikko nosti myöskin tuota lomituskysymystä esille. Ja täytyy siitä kyllä todeta, että meillä on tuolla Pohjois-Savon puolella tämmöinen kummijärjestelmä, että mullakin on olen navetta kummina ja nuori viljelijä ja sitten vaan totesi, että menisiköhän tuo verottajalta läpi, jos hän laittaisi tuon kielikurssin tuohon verovähennyskelpoisiin. Mä vähän ihmettelen, että minkä takia, että kun nykyään tämä lomitustilanne on semmoinen, että tässä pitäisi niinku ehkä useampiakin kieliä hallita, että saadaan lomittajan kanssa sitten asiat selviteltyä. Eli tällä hetkellä niinku lomituspuoli ei kiinnosta meillä opiskelijoita ja se on kyllä valitettavaa, että kyllä meidän pitäisi saada sinne ehdottomasti lisää nuoria sille uralle ja sitä kautta myöskin sitten olla varmistamassa, että meillä on jaksavat tuottajat ja että he pystyvät pitämään ne vapaapäivänsä tai edes niin kuin sairaslomaansa ja muut vastaavat. Että kyllä on suuri pula monella puolella Suomea myös lomituksen suhteen. Mutta niin kuin täällä on moni kollega tuonut esille, niin että meidän pitäisi ehdottomasti näihin elintarvikeketjuihin saada tasapuolisempi tilanne, ja jos ajatellaan, että Suomi on kyllä monella tavalla sääntöjen luvattu maa, mutta elintarvikemarkkinoille meiltä puuttuu tällaiset kustannusindeksit, jotka takaisi sen tuotantokustannusten siirtymisen tuottajahintoihin koko tuon elintarvikeketjun läpi. Ja samalla tavalla, niin kuin täällä on nostettu esille, tätä EU-politiikan valitettavaa liian löysä ja myöskin niin kuin myöhässä olevaa vaikuttamista. Ja enemmän kuin sitä byrokratiaa ja rajoituksia, niin kyllä EU:lta tarvitaan sitä maalaisjärkistä linjaa, jossa tämä ruokaturva nostettaisiin uudelleen keskiöön ja se takaisi jäsenmaille oman ruoantuotannon ylläpitämisen. Kiitos ja edustaja Mäenpää.